KEMin kokoomuksen puheenjohtaja Marja-Leena Laitinen, tervetuloa Porvari TV:n haastatteluun. Olet Kiitoksia. Kokoomuksen pitkäaikaisimpia paikallisjärjestötoimijoita, ollut myös puoluehallituksessa jäsenenä ja Lapin kokoomuksen piirin puheenjohtaja. Millä perusteella kannustat ihmisiä lähtemään mukaan kokoomuksen järjestötoimintaan? No ensinnäkin tämä on kauhean mukavaa. Tässä on kivoja ihmisiä, jotka tekevät tästä työstä kivan. Ennen kaikkea tämä on työ, jossa voi vaikuttaa. Mitä kokoomustoiminta on opettanut sinulle? Kokoomustoiminta on opettanut kärsivällisyyttä ja sitä, että pitää olla valmis lähtemään ja panemaan arvot järjestykseen. Eli ensiksi tulee puolue ja sitten tulee omat harrastukset. Mitä olet itse kokenut saaneesi esimerkiksi erilaisista toritapahtumista? Ihmisten tämmöistä avointa suhtautumista ja keskustelua, vaikka tulen Kemistä ja Kemin värikartta on hieman erilainen, niin kaikissa toritapahtumissa sitten otetaan kokoomus hyvin mukavasti vastaan ja halutaan niin kuin viestittää myöskin kokoomukselle niitä asioita, jotka tavallisille ihmisille ovat tärkeitä siellä erilaisissa poliittisissa kentissä. Mikä on luontevin tai helpoin tapa tulla kokoomuksen toimintaan mukaan? Lähtee vaikka toritapahtumiin mukaan. Siellä on usein paikallisyhdistysaktiiveja paikalla. Kyllä. Mitkä ovat ikimuistoisimmat kokemuksesi, mitä olet itse saanut kokoomustoiminnasta? No, kai ikimuistoisimmat kokemukset liittyvät puheenjohtajavaaleihin ja puolueen puheenjohtajavalintoihin ja ennen kaikkea siihen sitten, että näiden lähes 50 vuoden aikana on tullut niin paljon tuttuja, että ei enää tarvitse esitellä sen kummemmin kuin sanoa, että on Mallan Kemistä, niin se liittyy. Sinulla taitaa olla ihan kasvovippi eduskuntaakin. Kyllä on kasvovippi. Kiitos kaikkien kansanedustajien. Ilmeisesti on mahdollista päästä myös tutustumaan pääministeriä myöten ihan kaikkiin kokoomustoimijoihin tämän tyyppisten tapahtumien yhteydessä, missä nyt olemme järven päässä tänään. Pitää paikkansa ja kyllä kai yksi mielenkiintoisin on ollut sitten se, että onnistuimme tekemään Sauli Niinistöstä Suomen tasavallan presidentin ja se, että onnistuimme tekemään kokoomuksesta Suomen suurimman puolueen ja Jyrkistä pääministerin. Kyllä ne on niitä loistohetkiä kokoomuksen kanssa. Tämä on tuore kunnallisneuvos. Kiitos haastattelusta, Malla. Kiitos.